Oikein hyvää huomenta. Joensuussa sataa parhaillaan vettä ja Pudasjärvellä taas pyryttää ihan kunnolla lunta. Helsingistä sen sijaan nuo ovat jo sateet väistyneet, mutta sää on ihan selkeän pilvinen. Ja iltapäiväksi siis tässä nähdään, että nämä sateet liittyvät tuohon sadealueeseen, joka parhaillaan on ollut matkalla kohti Koillista. Ja nyt se ulottuu Pohjois-Karjalasta tuonne Länsi-Lapin tienoille. Iltapäiväksi tuo sadealue vähitellen liikkuu tuonne maan pohjoisosien ylle ja maan etelä- ja keskiosassa onkin odotettavissa pilvinen päivä. Ja paikallisia sadekuuroja tulee runsaimmin maan lounaisosassa, mutta paikoin myös muualla rannikon tuntumassa. Lämpötilat ovat sitten 6 asteen molemmin puolin. Pohjoisessa siis sataa sitten runsaammin ja lunta tulee Keski-Lapissa sekä Pohjois-Lapissa, etenkin Käsivarren Lapissa. Ja vettä taas Oulun läänin tuntumassa sekä Etelä-Lapissa ja varsinkin Lounais-Lapin vaiheilla. Ja lämpötilat ovat sitten 0 asteen molemmin puolin ja viileintä on Käsivarren Lapissa, jossa lasketaan noin -4 pakkasasteeseen. Huomista kohti sitten, kun mennään, niin tuo sadealue vähitellen liikkuu tuolta pohjoisen, maamme pohjoisen osan yläpuolelta lisää kohti pohjoista. Ja sää pysyttelee kuitenkin edelleen pilvisenä ja huomenna onkin odotettavissa pilvinen päivä ja yksittäisiä lumikuuroja Lapissa ja vesikuuroja sitten maan etelä- ja keskiosassa. Lämpötilat ovat melko lailla tämän päivän kaltaiset, eli etelässä parhaimmillaan hieman 5 asteen yläpuolella ja pohjoisessa sitten hieman 0 asteen alapuolella. Ja vielä pikainen vilkaisu tässä tuleviin päiviin, eli keskiviikon tienoilla meille on leviämässä lisää uusia sateita ja keskiviikon ja torstain aikana sitten noita sateita tulee melko runsaasti. Tältä erää säästä, näkemiin.